kyllä meidän nöyrästi pitää vaan edelleen lähteä pelaamaan ja uskoa siihen omaan hommaan. Ja samalla ne rohkeus pelata, niin se kun saadaan pidettyä, niin kyllä me vahvoilla ollaan. No vastustaja on aloittanut tasaisesti kauden, että 5 ottelua, 5 pistettä. Ja taitaa olla vielä maalisarakkeetkin, että 5 tehtyä ja 5 päästettyä maalia. Mutta ovat kova joukkue kotikentällä ja kyllä me saadaan niin kuin parhaammin tehdä, että pisteet sieltä otetaan. Mutta ilman muuta lähdetään 3 pistettä hakemaan. Kyllä meidän pitää edelleen uskoa siihen omaan hommaan ja olla rohkeita ja joka jätkä ottaa vastuu sitä omasta tekemisestä, eikä vaan ottaa, että asiat tapahtuu. Et se kun me saadaan pidettyä sama taso, mikä edellisessä pelissä oli, niin kyllä mä uskon, että sillä se voitto tulee. No kovaa tullaan, että valmiina saa Porovassakin porukat olla. Et kyllä me kovassa iskussa tällä hetkellä ollaan ja tuolla on kova itseluottamus joka jätkällä. Mielenkiinnolla odottaa lauantai kohtaamista.